soitettu tässä pari vuotta yhdessä bändissä, toisessa bändissä, ja sitten alettiin miettimään, että meillä jotenkin kohtaa musamaku ja kemiat muutenkin niin hyvin, että ajateltiin sitten perustaa tämmöinen, missä voidaan ehkä enemmän tätä meidän juttua tuoda esiin. Kyllä, siis musiikin luonti kahdesta on hyvinkin helppoa, että me ei tarvitse odotella muita, ja sitten kun kemia klikkaa niin hyvin, se on nopea tehdä. Ja tällä hetkellä ei mitenkään poissuljeta sitä, etteikö joskus sitten tässä lähitulevaisuudessakin otettaisiin koko bändiä käyttöön, mutta tällä hetkellä tämä on niin kuin nopeata ja helppoa, niin sen takia ehkä nyt duona tällä hetkellä on. Silloin mä kuulen sanan love metal, niin mä haluan olla paikalla. Mitä se teille merkkaa? No, se on semmoinen niin kuin hyvinkin tämmöinen nostalgiaryöppy, mikä meille tulee siitä sana-assosiaatiosta, että molemmilla hyvin vahvat vaikutteet lammetalli juurilta. Ja nyt kun kuultiin, että eräs lammetallin luoja tekee comebackiin, niin siitähän me inspiroiduttiin sitten tekemään tämä kipale. Melodia, tietyt melodiat, mutta tietenkin sitten se ehkä, no sanotuksethan siinä ehkä tärkeimpiä. Kyllä. Mutta se fiilis, sitä on vähän vaikea ehkä selittää sitä fiilistä. Se on kuitenkin yhdistettynä kaikki särökitarat ja se melodia. Melodiatkin on sillä lailla, että tässä ehkä meidän biisissä, niin kun tehtiin sitten tämmöinen, ajateltiin, että voitaisiin alkaa tekemään tämmöinen biisi niin kuin ihan hatun nostona sille love metallille, niin siinä ehkä meillä on melodiat aika hyvän tuulisiakin jopa. Kyllä. Puhutaan tästä The Resurrection-biisistä. Niin se oli se viikonloppu, kun VV:ltä tulee uutta sinkkoa, ja sitten no tokihan me aivan pähkinöissämme tästä uudesta sinkusta ja popitetaan sitä menemään, ja sitten tuli idea, että pitäisikö meidänkin lähteä taklaamaan nyt niinku tätä lammetal-genreä, ja Aleksihan lähti sitten niinku tuumasta toimeen tämän niinku biisin kanssa, ja esitteli sitten, että tämmöistä olisi. Ja samaiselta istumalta tulee sitten sanat ja melodiat, ja mitä meillä meni siinä sitten kaiken kaikkiaan? Ihan muutama päivä, niin oli biisi valmiina. Kyllä, että kun se iskee niin lujaa tämä genre, että se on molemmille semmoinen nostalgiatrippi, mihin lähdettiin sitten, niin se tuli aika nopealla syötöllä sitten. Ja mistä teille tulee se inspiraatio? Joo, siinä ei edes tarvinnut oikeastaan kuunnella hirveästi referenssejä, että ainut referenssi ehkä, minkä siihen tehtiin, siihen biisiin, niin kuin oli, että mä kuuntelin tuon Himin rumpalin Kaasun, että kumpaan peltiin se lyö noissa hertseissä, niin sitten valitsin sen vasemman puolen pellin, niin että sinne se taisi olla ainoa semmoinen referenssi, että se tuli jostain tuolta ihan muistoista sitten tämä niin kuin muu soundimaailma. Ja kyllä. Ja samaan noissa sanotuksissa, että tämmöistä niin kuin rakkausaihetta lähdettiin sitten niin kuin hakemaan siihen, ja kirjoitettiin sitten sen vähän ympärille. Joo, tämä oli ehkä tämmöinen nytten tämmöinen hetken mielijohde, niin että tuli tämmöinen biisi, että meillä tietenkin muutenkin ollaan tehty rock-metallityyppistä musiikkia, ja tulevat biisit, mitä ollaan demoteltu, niin on sinne päin kallellaan. Mutta ehkä love metallia sinänsä, no kyllähän ne varmaan sanotuksi kertoo muissakin rakkaudet. Niin kyllä. Sitä on mukana, mutta ehkä näin tyylipuhdasta love metallia ei välttämättä seuraavat biisit ole sitten enää. Että
Kyllä, jos niin kuin The Lost Poetia mietitään, niin me halutaan olla tällainen niin kuin ei-genresidonnaisia, että tehdään niin kuin meidän näköistä musiikkia.